Kaappauskeittiössä ohjelman huippukokki Kari Aihinen tapaa maanantaina 19. maaliskuuta kello 20 MTV3 kanavalla nuoren vantaalaisen perheen, joka tarvitsee kipeästi apua kamppailussaan eineksien ja päätä huimaavien ruokakulujen kanssa. Huippukokki kohtaa Kaappauskeittiössä ohjelmassa todellisen haasteen, kun hän tapaa vantaalaisen perheen, joiden ruokailutottumukset ovat aivan retuperällä. Perheeseen kuuluu äiti Melissa, isä Tero sekä pienet tyttäret Vanessa ja Josefiina. Kun Aihinen saapuu vierailulle perheen luokse, Melissa tekee selväksi perheen ruokailutottumukset saman tien. Ei meillä keitetä aamupuuroa, koska olen laiska, Melissa toteaa Aihiselle. Melissa kertoo laittavansa lapsilleen aamulla valmisruokaa ja syövänsä itse esimerkiksi kaupan paistopisteeltä haetun lihapastejan. Kun perheen isä Tero tulee kotiin töistä, valmiina on Melissan kokkaama ateria. Tämä on aina poikkeuksetta jonkinlaista pastaa. Iltapalaksi Melissa ja Tero saattavat itse syödä vielä lisää eineksiä. Melissa myöntää, että hänen ruokavalionsa koostuu muutenkin pitkälti vain yhdestä lämpimästä ateriasta, sekä vanukkaista ja karkista. Kunhan lapset saa ruokaa, niin se on ihan ok, mutta itsellä ei niin väliä. Eineksiin painottuva ruokavalio käy raskaaksi myös kukkarolle. Huippukokki epäilee, että perheen jääkaappi on laiskan lisäksi myös kallis. Aihinen on oikeassa, sillä perheen ruokakulut kohoavat kuukaudessa jopa 800 euroon. Melissa myöntää, että ruoanlaitto on hänelle melko vieras alue. Hän ei ole ikinä tehnyt tiettyjä asioita keittiössä ja on arka kokeilemaan uutta. Tero kertoo, että jos on joku juhlapäivä, hän saattaa tehdä esimerkiksi lihapadan, jota haudutetaan pitkään uunissa, nimenomaan sinä teet ja se on se pari kertaa vuodessa. Melissa kuittaa Kaappauskeittiössä MTV3-kanavalla maanantaisin kello 20.